Kaksi ihmistä voi olla samaa horoskooppimerkkiä, mutta veedisessä astrologiassa heidän karttansa voi silti toimia hyvin eri tavalla. Ja syy siihen löytyy nakshatroista, eli tähtikuvioista. Tähtikuvioiden paadoista, sen lisäksi myöskin ajoituksesta. Ja tässä videossa mä nyt näytän teille, mistä nämä erot tulee. Ja mä näytän tässä videossa myöskin, mitä jokaisen tilaamaan tulkintaan sisältyy. Noin 120-130 sivua, erilaisia karttoja, erilaisia laskureita, erilaisia käsitteitä, erilaisia merkkinimityksiä, niin edelleen ja niin edelleen. Eli sellaiselle ihmiselle, joka ei ole koskaan ollut kosketuksissa veediseen astrologiaan, ja vaikka olisikin saanut joskus jonkunlaisen tulkinnan, niin voi olla kuitenkin ehkä syytä perehtyä siihen, miten paljon ja aikaa kuluu tulkinnan tekemiseen ja minkälaisia käsitteitä sieltä tulisi sinulle avata sen tulkinnan yhteydessä. Eli periaatteessa näytän, että mitä veedinen syntymäkarttaraportti oikeastaan sisältää ja miksi henkilökohtainen tulkinta on paljon enemmän kuin automaattinen horoskooppiteksti. Ja kun näet koko aineiston laajuuden, ymmärrät myös, miksi tulkinta on ammattilaisen työtä, ei vain raportin tulostamista ja lähettämistä sinulle. Ja kartta alkaa tietenkin syntymätiedoilla. Ja tässä käytetään tämmöistä ihan esimerkiksi keksityillä tiedoilla tehtyä raporttia, ja siellä lukee mun yhteistiedot ja lisenssi ja niin edelleen. Tämä raportti on tehty Parasharas Light, ehkä tunnetuimmalla ja tämän hetkellä parhaimmaksi kehutulla ohjelmalla. Ja tässä syntymätiedot sekä Panchang niin sivustolla niin raportti tietenkin alkaa näistä syntymäajankohdista ja syntymätietoista, aikapaikkakoordinaatit ja aikavyöhyke. Ja näihin henkilökohtaisesti teen korjaukset aina sen kyseisen paikkakunnan syntymäsairaalan sijainnin mukaan. Eli siitä tulee semmoinen hyvin tarkka, hieno säätö vielä niihin koordinaatteihin. Ja nämä muodostaa sitten sen laskennallisen teknisen perustan. Ja samalla sivulla näkyy, ehkä hindulainen on väärä sanonta, sanotaanko veedinen on, veda on tietoa, hindulaisuus ei ole vedaa. Ne on kaksi eri asiaa, mutta siitä voidaan tehdä video toisten. Niin näkyy tämmöisiä kalenteritietoja. Ja nakshatra on se tähdistö, ja tässä yhteydessä tarkoittaa sitä tähdistöä, jossa kuu on syntymähetkellä sijainnut. Ja sitten on erittäin tärkeä myöskin tässä veedisessä tulkinnassa tithi eli kuun vaiheet. Niillä on ihan omat merkitykset, jotka tulee heti pelkästään tähän kuun sijaintiin ja vaiheeseen. Ja sitten tulee dasat, eli näitä syklejä useita, joista tunnetun Vimsottare dasa ja käytetyin. Sen lisäksi on chara dasa ja sitten jogini dasa, joita ainakin henkilökohtaisesti käytän siinä tulkinnan tukena. Ja sitten dasa kertoo, mistä kohti alkaa syntymähetken mikä planeettajakso. Ja samalla sivulla näkyy sitten tämän kalenterin muitakin tietoja, mutta niihin ehkä sitten parempi perehtyä myöhemmin uudelleen. Tämä ensimmäinen iso tavallinen horoskooppiajattelun tämmöinen tulkinta ja ajatus on, että tulkinta ei lähde vain aurinkomerkistä. Eli ihmiset ajattelee, että ne on niin kuin jousimiehiä, skorpionia ja niin edelleen. Mutta myöhemmin te olette ehkä jo tutustuneet, että nouseva merkki, kuumerkki ja aurinkomerkki. Niin tämä koko homma lähtee liikkeelle veedisestä astrologiasta syntymän hetken tarkasta rakenteesta, joka perustuu todellisiin planeettojen astronomisiin sijainteihin. Ja tästä mä voin tehdä myöhemmin sitten henkilöille videon, jotka ei ymmärrä tätä, että
mitä tarkoittaa astronomiset todelliset sijainnit, eikö trooppinen astrologia ole sitten todellisia sijainteja. Ja voi vain lyhyesti todeta tähän, että ei ole, vaan ne on mielikuvituksellisia. Ja tämä voi olla monelle shokki. Pidättäytykää tunteista vielä, säästäkää ne siihen videoon, missä tämä tarkasti teille selitetään. Joo, mutta sitten tosiaan niin tästä eteenpäin, kun ajatellaan sitä tulkintaa, niin tämä syntymäkartta, niin se yksi merkki ei ainoastaan riitä. Ja tässä on varsinainen syntymäkartta, se näkyy tässä. Niin tässä näkyy syntymäkartta ja siinä näkyy planeetat, merkit, huoneet, niiden tarkat asteet. Ja nyt joku ihmettelee, että eihän tämä ole ollenkaan, että tämä on joku kummaliainen tämmöinen häkkyrä, vispilä, ristilä. Niin näitä karttoja on useinlaisia, mutta tämä muoto ei ratkaise sitä, etteikö ne planeetat pitäisi oikeasti sijainniltaan paikkansa. Älkää kiinnittäkö tähän huomiota. Te voitte tehdä timanttikuvion pohjois-intialaisen kartan, te voitte tehdä etelä-intialaisen neliömäisen kartan, jossa ne kiertää siellä vähän ehkä tututumpaa tapaa ja sillä itsekin aloitin. Ja sen lisäksi se voi olla myöskin pyöreä. Tällä muodolla ei ole väliä. Mutta myöhemmin kun te teette perehdytte asiaan, ehkä alatte itse vähän tulkitsemaan, niin se helpottaa tämä kartta mun sitä tulkinnan tekemistä. Eli tämä on niin kuin työkalu oikeastaan. Ja merkeistä vielä, että tämä merkki kertoo tietenkin ison maiseman, eli 30 astetta. Ja sen 30 asteen sisällä on sitten tämä tähtikuvioita, joita mahtuu sinne 3 kappaletta siihen 30 asteeseen. Ja se kertoo sitten vähän niin kuin, merkki kertoo maiseman, nakshatra kertoo sitten maiseman tunnelman, ja vielä ne nakshatra-tähtikuviot jakautuu 4 paadaan, eli ne pilkotaan vielä 4 osaan. Niin paada tarkentaa vielä, missä kohdassa tätä tunnelmaa planeetta toimii. Joku on mun mielestä hyvin sen kuvannut niin, että se 30 astetta, niin se on kuin päällyvaatteet, että joku nahkarotsi. Ja sitten kun katsotaan sen 30 asteella olevat tähtikuviot, niin ne tähtikuviot on sitten vaikka niin kuin teepaita. Ja vielä sen alla sitten on ne paadat, ne hienojakaistuu ja sitten ne on siellä alla olevat alusvaatteet. Ja sillä tavalla tämä hahmottuu useamman kerroksen läpi. Ja kun tavallisesti ihminen lähtee liikkeelle siitä, että on 12 tämmöistä eläinradan merkkiä, niin näitä tähtikuvioita on 27 plus 1. Siinä on semmoinen, mä en vielä kerro minkä takia se on plus 1, mutta sanotaan, että 27 nyt on helpompi hahmottaa. Ja ne jakaantuu 4, joten merkkejä on yhteensä 108. Tämä on niin kuin lähtökohtaisestikin se kartta. Ja juuri tämä tasojen moninaisuus tekee 2 samasta merkistä olevasta ihmisestä astrologisesti paljon yksilöllisempiä kuin pelkkä merkkikuvaus, semmoinen 30 asteen kuvaus antaa ymmärtää. Nyt te ymmärrätte joskus, kun ihmiset sanoo, mutta kun musta ei tunnu tältä. Tai sitten, koska jos joku on tehnyt trooppista astrologiaa, niin se on päivittänyt todellisiin astronomisiin sijainteihin. Ja ne on muuttunut ne sijainnit. Niin hän sanoo, että mutta kun musta ei yhtään tunnu, että jos on ollut vaikka, sanotaan, että on ollut leijona, mutta todellisuudessa onkin rapu, niin sanoo, että musta ei yhtään tunnu siltä. Niin hän voi olla rapu, joka ilmentyy hienojakoisemmalla tasolla jossain vaiheessa elämää kuin leijona. Eli kun siellä on 9 erilaista rapua, niin joku rapu voi olla leijonamainen rapu. Ymmärrättekö nyt se alusvaatetasolla? Niin totta kai hän munissansa tuntee silloin, että minä olen leijona. Näin vähän karskisti sanottuna, mutta ymmärrätte nyt sitten, että niitä on paljon enemmän. Eli sitä syvyyttä on paljon enemmän kuin ehkä on oppinut luulemaan, että on vain 30 astetta. No joo, mutta sitten tässä näkyy näitä useita karttoja. Eli vedisessä astrologiassa on useita karttoja. Normaalisti niitä on semmoinen 16 ja niissä on jokaisessa erilainen
tulkintalogiikka. Eli ykköskarttaa tulkitaan eri tavalla kuin näitä seuraavia, joista kerron. Eli tavallisesti kun tietenkin katsotaan nousevasta merkistä ja sitten katsotaan kuun merkistä, voidaan tehdä tulkintaa ja tehdään molemmistakin tulkintaa. Ja sen lisäksi myöskin on tämmöinen kuin Navamsa-kartta, joka tarkoittaa sitä, että syntymäkartta on 36 ikävuoteen asti tai kunnes menee naimisiin tai saa lapsia. Ja sen jälkeen tulee aikuisiän kartta. Eli jos te olette nyt käynyt tulkinnan ottamasta ja teille on tämmöisessä walk-in, eli kävely sisään jonkin tapahtumaan, joka on teille tunnin aikana tehty kartan, niin luultavasti te olette saanut lapsuusien kartasta tehdyn tulkinnan, josta on katsottu nopeasti. Mutta jos te olette yli 36, teillä on lapsia, tai olette 50-kin, 60, niin sitten katsotaan vielä sen ehtoopuolen kartta, D60-kartta. Eli nämä täytyy tietää. Ja tässä mä nyt parhaani mukaan teille kerron, että jotta te saisitte myöskin Intiasta mahdollisimman parasta palvelua ja tulkintoja, osaatte vaatia rahoillenne vastinetta. Ja sitten täällä on tämmöinen kuin Baba Shripati, joka kertoo sitten näiden huoneiden karttoja. Huoneiden asentoja. Eli Bava-kartta oikeastaan näyttää ja tarkentaa sitä, mitä huoneita sillä alueella ja mitä planeetoja on niissä huoneissa ja mitenkä ne planeetat sitten käytännössä niissä huoneissa toimii. Eli tämä on tämmöinen tarkennuskartta, jolla astrologisesti pystyy tiettyjä asentoja tarkentamaan. Ja sitten on tämä Navamsa-kartta, jota mainitsin, niin se näyttää, miten syntymäkartan lupaukset kypsyvät ajan myötä erityisesti ihmissuhteissa, dharmassa ja elämän suunnassa. Tässä raportissa nakshatrat eli nämä tähtikuviot ja paadatiedot näkyvät erityisesti syntymäkartan planeettataulukossa ja divisioonikartat tuovat tähän oman lisänsä. Eli nämä divisioonikarttoja, niin niitä käydään hetken kuluttua lisää. Yhtä asiaa ei päätellä yhdestä kohdasta, jos sama teema toistuu usealla tasolla. Se on paljon vahvempi merkki kuin yksittäinen havainto. Eli kun nämä asiat toistuu monella eri kartalla. Eli täällä on nyt näitä talojen alkamis-, keski- ja loppumiskohdat. Ja sitten tulee näitä, Eli tässä on nyt sitten päällekkäin, kun mietitään, että onko se sitten mistä tulkitaan, niin onko se nouseva merkki, onko se kuun merkki ja aurinkomerkki. Niin nämä on kaikki 3 päällekkäin tässä. Tämä on tämmöinen esitys Sudarshan Chakra. Mutta nyt me tullaan niihin mieltä askarruttaviin, jännittäviin, näihin divisioonakarttoihin. Joita yleensä esitellään, nyt niitä on 16, mutta niitä on paljon enemmän. Niiden tulkintatapojakin on erilaisia, eli voidaan puhua varovasti arvioisin 50 kartasta. Suuntaan antamatta, että niitä on paljon. Ja niistä katsotaan esimerkiksi tämmöisiä asioita kuin sitten raha-asioita, sitten katsotaan sisaruksia, katsotaan kotia, minkälainen kotitunne-elämä, kohtalo on, omat lapset. Täältä näkyy siis, sinun kartasta näkyy myöskin lapsien kartat ja siitä voidaan tehdä paljon tulkintaa. Sun kumppani voidaan hahmottaa ja siitä, että mikä on tämmöinen mielikäs kumppani ja kuinka parisuhteessa toimit. Sitten on urakartta ja sitten on sun vanhemmat myöskin. Ja kun te mietitte, että miten nämä kartat tehdään, se on varmaan, niin näillä löytyy jokaisesta noista opiskelukirjasta se logiikka, kuinka se tehdään. Mutta mä hyvin yksinkertaisesti teille sitä kuvaan nyt tässä sillä, että jokainen näistä kartoista, esimerkiksi Hora on 2, niin se kaksinkertaistaa kakkoshuoneen. 3. kartta kolminkertaistaa. 4. kartta nelinkertaistaa. Ja sitten kun mennään vaikka uraan, niin se on 10 huoneesta otetaan suurennos. Eli katsot kuin mikroskoopilla sinne kohteeseen. Eli suurennetaan. Ja tässä ikään kuin niin suurennuksen ja mikroskoopin kautta niin kuin katsotaan elämän eri osa-alueita. Ja tässä just korostuu se, että kun te menette vediselle astrologille, niin se ei kannata mennä silleen, että mennään katsomaan nyt huvikseen jotakin, että kerro mulle kaikki. Koska tätä dataa on niin valtavasti, että ehkä jos ajatellaan, että mulla on vuosi aikaa, niin toivottavasti sulla on niin kuin rahaa, että tehdään sitten perusteellinen tulkinta, mutta se tulee maksaa 10 000 euroa. Mutta just se, että pystytään erottelemaan elämästä niin kuin kartat
kun sä kypsyt, niin sun kartta vaihtuu ja se myöskin kypsyy. Ja sitten pystytään tarkentamaan sen kysymyksen perusteella, joko sä oot miettinyt, että parisuhde tarvitsee apua, raha-asiat tarvitsee apua, sä oot ostamassa taloa tai sä oot ostamassa vaikkapa autoa. Jopa automerkki ja värit pystytään tarkalleen katsomaan täältä näistä kartoista. Sun henkinen kehittyminen, mitä mantroja, mitkä jumalahahmot, minkälainen, onko se enemmän fyysinen, onko se enemmän tämmöinen tietopohjainen tapa, jolla toimitaan. Ja tähän liittyy hyvin paljon myöskin sitten opiskelu, että minkälainen opiskelu sulle toimii ja onko nyt oikea aika opiskella. Ja mitä eri aikoina voi opiskella, onko käytännönläheisempää, teoreettisempaa vai sitten fyysisempää. Niin kaikki näkyy tästä sun kartalta. Sitten näkyy, saatko sä korkeampaa koulutusta, katkeeko sun koulutus joskus, mistä syystä ja sitten milloinkaan uudestaan hyvä aloittaa. Jos jollakin on katkenut koulutus, niin joku voi olla murtunut siitä. Kun sitä katsotaan sitten kartan kautta, niin voidaan nähdä esimerkiksi, että älä huoli, että sä voit jatkaa sitä muutaman vuoden päästä. Tai sitten voidaan pohtia sitä, että ehkä sulle sopisikin paremmin tämä suunta. Sitten voidaan katsoa erilaiset vahvuudet, myöskin heikkoudet. Ja niitä käytetään sitten myöskin vanhusten kartat tai vanhempien kartat, perinnölliset sairaudet ja sitten katsotaan vahvuudet ja heikkoudet. Ja sitten myöskin tiettyinä aikoina, että missä on niin kuin heikokohdat ja missä on onnettomuuksia. Eli tiettyjen sykkelien aikana, milloin onnettomuudet aktivoituu. Tai vastaavasti myöskin onnenpotkut. Niin sitten on tämmöinen kartta, että siellä on molemmat. Ja sitten on kaikki elämän alueet. Se on niin kuin se tavallaan se kaikista hienojakoisin. Sanotaanko, että 60-kertaisesti joudutaan katsomaan. Suurennetaan. Ja nyt te ymmärrätte sen, että minuutin heitto sun kartassa, niin se tarkoittaa siinä suurennuslasin alla niin 60 minuuttia. Niin sen takia siellä alussa, kun mainitsin, että mä tarkennan yleensä sitten sen kaupungin sisällä olevan sairaalan sijainnin, jotta ne asteet ja muut ajat niin kuin tulee mahdollisimman sekunnin tarkasti paikalle. Koska kun me katsotaan jonnekin 60-kertaisella suurennuslaseella, niin siellä rupeaa näkyy niin hienojakoista tavaraa, että siellä tulee usein myöskin entisistä elämistä. Ja sitten ei pelkästään entisistä elämistä, mutta myöskin tulevista elämistä pystyy sitten taitavimmat astrologit tekemään tulkintoja. Ja näiden kaikkeen läpi sitten tehdään. Astrologi käyttää näihin aikoihin. No sitten joo, siellä pimputtaa. Voima ja kypsyys tulee myöskin. Mutta ennen kuin me mennään siihen voimaan ja kypsyyteen, niin voin ihan sivuta tässä semmoista pientä jännittävää aluetta, mitä ehkä useimmat ei tiedä, niin vedisessä astrologiassa on vuosituhansia sitten jo havainnoitu, että on tämmöisiä upagrahoja, eli puhutaan niin kuin yliplaneetoista, jotka on, osa niistä on toisessa ulottuvuudessa, ne on tässä ulottuvuuden rajoilla, ja väitetään ja on näytettykin semmoisia materiaaleja, että näitä upagrahoja näkyy auringon pimennyksen aikana, eli silloin pystyy silleen hämärästi hahmottamaan ja näkee, että on muitakin planeetoita. Ja niitä on sitten tämmöisiä Kulikaa ja Kaalaveelaa, Pradit, Himritju. Ja tämä on hyvin tämmöistä, ja Upaketu on ehkä eniten Duuma, näitä joita on mainittu. Niin myöskin nämä niin sanotut, tämä on ehkä väärä merkitys, mutta tämmöinen varjoplaneetta, niin kuvastaa sitä, vaikka se ei niin kuin varjoplaneetta olekaan. Mutta tajuatte, että nämä on tämmöisiä eli vähän niin kuin toisessa ulottuvuudessa olevia planeettoja, joita sitten arvioidaan myöskin. Ja niistä on omat sitten karttansa myöskin ja niiden sijainnit. Mutta täällä on sitten Indulagnaa, joka tarkoittaa, että se on vaihtoehtoinen nouseva merkki. Ja näitä nousevia merkkejäkin on niin kuin 12 riippuen siitä, mitä halutaan nähdä sun kartasta. Sitten on tämmöisiä kuin jogipisteitä, jotka on erityisen onnekkaita, sitten on onnenplaneettaa, sitten on epäonnenplaneettaa ja tuplaonnenplaneettaa. On tämmöisiä jaoteltuja erilaisia osia, kun mä sanoin, että 160 astetta zodiakki on jaettu 108 osaan, niin laskien kuusta tai
askedantista käsin, niin sitten on tämmöisiä 64. osa tai 22. osa. Ja niillä on aivan erityiset merkityksensä sitten kaikilla näillä. Ja sitten tietenkin jokaisen henkilökohtaisella kartalla niin on perusplanetaariset ystävyyssuhteet, mitkä on ystäviä, vihollisia ja neutraaleja. Ja sitten on tämmöinen, puhutaan väliaikaisista ystävyyssuhteista. Eli kun kaksi vihollista on uppovassa laivassa, niin heistä voi tulla hetkellisesti väliaikaisia ystäviä, kun heillä on yhteinen päämäärä, johon pyrkii, eli pitämään laivan pinnalla tai pelastautua, niin silloin ne pelaa yhteen. Niin tässä on ystävät ja viholliset ja tämmöiset väliaikaissuhteet. Ja sitten on näiden myöskin yhdistelmä, eli parhaat kaverit, neutraalit, viholliset ja katkerat viholliset. Ja kun tuossa mainitsin noin 16 divisioonakarttaa, niin näistä on jokaisille siis omat karttansa. Ja niissä on näiden merkkien sijainnit ja myöskin planeettojen sijainnin pohjalta tehty ystävyys, toiminta, metodiikka ja sitten vahvuudet. Erittäin oleellinen osa tulkintaa ja tätä laskentatapaa on tietää, mitenkä planeetta toimii. Ja siihen on nämä vahvuuslaskelmat. Että ei riitä se, että missä se planeetta on, että onko se ylennys vai alennus. Että pitää arvioida, pystyykö se toimimaan vahvasti. Eli vaikka sulla olisi ylennyksessä Mars parhaassa asemassa ja sijaintivoimassa, vaikka se olisi siellä huipussa, zenitissä, niin kun me katsotaan tarkemmin sitten sun urakarttaa, niin siellä se voikin olla semmoisessa voimasuhteessa ja tilanteessa, että se ei annakaan sieltä voimaa. Eli se antaa sulle voimaa D1-kartalla, mutta sitten siellä työ- ja karmapuolella se ei olekaan. Ja nämä pystytään erittelemään näillä voimilla. Ja D9 voidaan ihmissuhteisiin, dharmaan ja sisäiseen kypsyyteen, ja D10 sitten ammatillisiin juttuihin näitä tehdään. Shadbala ja Bhavabala on planeettojen ja huoneiden voimalaskelmia. Ei ainoastaan planeetat, mutta sun huoneesta lasketaan voimia. Ja ne kertoo taas sitten siitä, että mitenkä se planeetta, ja sitten Sodasvarka on taas niin kuin divisioonakartoissa ne samat asiat. Mutta nämä on periaatteessa tämmöisiä teknisiä työkaluja, mutta niiden tarkoitus on yksinkertaistaa nimenomaan. Ja ne auttaa erottaa, mikä kartassa oikeasti vahva ja mikä vaatii enemmän tietoista työtä. Eli vaikka olisi heikko seiskahuone, että vaikka se olisi heikko, niin helposti ajattelisit, että okei, että sulle tulee ruma kumppani tai köyhä kumppani ja sä epäonnistut siinä suhteessa. Mutta sulle voi tulla, kun katsotaan parisuhdekarttaa, niin sulle voi tulla malli, tähti, aivan uskomattoman kaunis ja rakkauden täynnä oleva parisuhde. Mutta se vaatii hirveästi työtä ja energiaa toimijakseen. Ja näissä on niinku sitten erilaisia variaatioita. Joo. Tässä vaiheessa moni varmaan sitten niin miettii, että pitääkö minun osata tämä kaikki itse. Moni, joka tulee jostain muun astrologian piiristä, ne ajattelee, että toi on hirveän vaikeeta. Niin, mä sanoisin, että älkää sanoko, että se on vaikeaa, sanokaa, että toi on mielenkiintoista. Toi on mielenkiintoista. Ja niin se onkin. Tämä on todella mielenkiintoista. Ja siksi mä oon itse henkilökohtaisesti tehnyt tätä yli 20 vuotta. Ja mä oon karttoja, tulkintoja ottanut useita. Ja ensimmäiset Intiassa vuonna 2003, mutta mä aloin jo lukea astrologiasta vuonna 2001. Ja sitä ennen mä olin kouluttautunut ja opiskellut niin kuin joogaa, filosofiaa ja ayurvedaa. Ne kaikki kiteytyy tässä samassa järjestelmässä. Niin sun ei tarvi. Ja mä suosittelinkin, että säästä elämääsi aikaasi. Säästä elämääsi aikaasi. Tää on se juuri mä oon tässä ja teen sen työn sun puolestasi. Koska mä oon käynyt tämän tien ihan juuresta latvaan asti. Ja vielä on paljon tietenkin jatkuvasti opettava. No niin, sitten tarkkuustyökaluja ruvetaan katsomaan tämän lisäksi.
Eli me päästiin tuosta vahvuudesta ja joku sitten ehkä tässä välisanana voi sanoa, että joku miettii, että no mitenkäs nämä aspektit? Totta kai. Nämä on myöskin aspektit. Jos te mietitte, että meillä on nyt 108 merkkiä, ei vaan ainoastaan 12 merkkiä, jossa on pääplaneettoja ja 9 kappaletta näitä, että sitten mietitään niiden linjoja ja muuten. Meillä on 108 merkkiä. Ne lähdetään siitä. Jokaisella niillä on hienojakoinen aspekti, jota tarkastellaan. Täällä on nämä perusaspektit ja myöskin sitten täällä on tiedot planeettojen liikkeestä, siis kuinka nopeasti ne on ja kuinka korkealla ne on, tai kuinka matalalla. Ja nekin sitten vaikuttaa siihen tulkintaan. Ja sitten tästä aspektitaulukosta, niin jokaisella planeetalla on, kun mainitsin tuolla, niin niillä on tämmöinen jännä vaihe. Eli niillä on semmoinen vaihe, että ne voi nukkua, ne voi olla hereillä ja muistaakseni ne voi olla syömässä ja niin edelleen. Eli niillä on tämmöisiä erilaisia vaiheita. Ja niillä on erilaisia arvoasteikoita ja onko ne kultainen, rautainen ja niin edelleen. Mä en vielä mene niihin. Mutta näistä aspekteista mä haluan kertoa teille sen verran vielä, että ne on olemassa ja siellä on paljon hienojakoisemmallakin tasolla tehtävää niin kuin aspektia, jossa se säännöstö muuttuu. Mutta voi olla tämmöisiä erikoistapauksia, eli poikkeuksia. Ja tämmöiset vaihtokombinaatiot on yksi semmoinen. Eli tämä saattaa kuulostaa nyt hullulta, mutta tässä on ihan selkeä logiikka. Mä en sitä opeta nyt. Aurinko voi käyttäytyä tietyissä tilanteissa kuin Venus. Ja Venus voi käyttäytyä tietyissä tilanteissa kuin aurinko. Ja jos astrologi ei tiedä tätä sääntöä, niin silloin tulee virhetulkinta. Sitten toinen. Samalla tavalla Saturnus voi käyttäytyä kuin Mars ja Mars voi käyttäytyä kuin Saturnus. Ei ainoastaan 30 merkissä, mutta myös tähtikuviossa. Tähtikuviossa. Ja jos astrologi ei tiedä tätä alla olevaa toimintamekanismia, hän tekee virhetulkinnan. Voi olla vielä yksi sääntö. Kun kartalla on tarkalleen merkattuna kaikki nämä eksaltaatio- ja depilaatiopisteet. Jokaisella planeetalla on hyvin tarkka eksaltaatio- ja depilaatiopiste. Jos joku planeetta sijaitsee just tässä pisteessä, niin sen toimintamekanismi muuttuu myös silloin. Sitten voi olla tämmöisiä, tässä on niin kuin muutama. Jos tietty sääntö tai lainalaisuus täyttyy, depiloiva planeetta, jonka pitäisi toimia kuin depilaatioplaneetta, niin se neutraloituu. Se menettää sen depilaatio huonon asemansa vaikutuksen. Eli tämmöisiä, nämä on niin kuin esimerkkejä niistä kombinaatioita. Jos ei näitä näe tai tiedä, niin silloin tulkinta menee väärin. On hyvin, hyvin hienoajakoisia, tarkkoja asentoja. Ja mä kerron yhden asian vielä, mitä useimmat astrologit ei tulkinnassaan tee, koska se vie tosi paljon aikaa. Ne ei tiedä välttämättä tätä, ja se vaatii keskittymistä ja sitä syvyyttä ja työmäärää paljon. Jokaisessa tähtikuviossa on kiintotähti, ja ne ei ole mitään mielikuvituksellisia, vaan ne on todennettava. Esimerkiksi Aslesa-tähtikuvio, käärmeen tähtikuvio on ravussa, ja siellä lukee Aslesa-tähti. Ja on tämmöisiä Jookataraksi kutsuttuja tähtiä. Ne on tämmöisiä voimatähtiä, jossa jokaisen tähtikuvion se syvin esenssi on huipussaan. Ja jos siinä kohti on planeetta, niin se merkkaa paljon enemmän kuin joku eksaltoiva planeetta, vaikka se olisi depilaatiossa. Ja siinäkin voi olla vaihtojooga samassa kohti. Eli siinä voi tulla päällekkäisiä eri tulkintamalleja. No niin, nyt mä oon varmasti saanut teidän pään pyörälle. Mennään eteenpäin. Täällä näkyy näiden planeettojen laskentamallit. Tässä on jokaiselle planeetalle, Aurolle, Kuulle, Marsille ja Merkuriukselle. Seuraava sivu jatkuu. Se, minkälaisen tuloksen kyseinen planeetta antaa kulloisessakin merkissä. Eli tästä voidaan laskea kaikkien transitoivienkin planeettojen kulloinen vahvuus. Kuun, Marsin, Merkurius, Jupiter, Venus, Saturnus ja Lakna. Rahulle ja Ketulle on oma tapansa, jolla ne lasketaan. Ja se kaikki tulee tästä henkilökohtaisesta pisteytyksestä. Jossa näette niin kuin juuri metatasolla, niin jokainen planeetta, sanotaan vaikka, että kaksosissa, niin aurinko antaa 4 pistettä.
kulkeassaan tämän 30 asteen läpi. Mutta kun sä tiedät nämä ykköset ja nollat, niin sillä ei väliä, vaikka se antaisi 7 pistettä tai 8 pistettä. Sanotaan, että 7 pistettä. Vaikka se antaisi 1 pisteen, kun sä pystyt, tai minä pystyn katsomaan tästä, että koska se aurinko on siinä 1 pisteessä niiden 6 nollan, jolloin se on niin kuin pois päältä, kun siellä on niin kuin 30 asteessa. Se on yhdessä tietyssä pisteessä, se onkin valot päällä. Jos ajattelet, että sun pitää tehdä joku uraan tai aurinkoon liittyvä juttu just sillä hetkellä. Ja sit sä oot niinku, että ai niin, kun se ei anna kuin 1 pisteen, että se on niin heikko. Mä voin vielä sulle katsoa, että tuona päivänä, tuon tunnin aikana, sä voit tehdä sen, koska silloin se on päällä. Eli sitten mennään ihan ykkösiin ja nolliin tässä vahvuudessa. Sitten täällä on ne eri laskutavat, kuinka ne lasketaan. Ja sitten on täällä vielä kaikille eri näille divisioona-kartoille, joita tulkitaan, niin niille on olemassa oma huonevahvuus ja sitten on myöskin planetaarinen vahvuus siinä huoneessa. Eli näillä jokaiselle kartalle on nämä vahvuuslaskelmat. Sitten on tämmöistä yleistä kivaa tietoa siitä, että miten planeetta missä kohti sijaitsee niin kuin fyysisesti ja mitä elintä ja kehon osaa se edustaa. Sitten me tullaan nyt tähän Vimsottare ja katsotaan hetki. Vimsottare-sykleihin eli dasoihin ja transiitteihin. Eli mä käyn vähän katson tuosta nyt, että miten me ollaan käyty läpi, koska tämä on aika laaja alue. Me käytiin Astakavarka, Avastat, Jog. Eli käydään nyt sitten läpi vielä ennen näitä transiitteja, niin oikeastaan Astakavarkat käytiin äsken, ne on voimakkuudet. Ja sitten Jogat ja Jaimini käydään tässä. Eli mä scrollaan tästä vähän eteenpäin. Tästä tulee erilaisia taulukoita ja nämä kaikki on näitä syklisiä laskutapoja. Ja niitä on useita eriä, joita voidaan yhdessä käyttää. No äsken kun puhuin niistä vaihtolaagunoista, niin on myöskin ihan erilaisia tekniikoita. Ja nämä ei ole erilaisia toisiaan pois sulkevia, vaan näillä pystytään vahventamaan ja todentamaan sitten samoja asioita eri tekniikoilla. Mutta tämä tulkintametodi on täysin muuttunut sitten. Ja siinä on tietty tulokulma, josta niitä katsotaan, mutta tulkinta on aivan erilainen, planeettojen toimintamekanismi ja aspektit on täysin erilainen, että niiden kombinaatiotulokset on aivan erilaisia. Eli tämä on niin kuin nopeasti siitä. Ja tässä käytetään erillistä Charadasa-sykliä tämän tulkinnan tekemiseen. Ja tässä lukeekin Jaimini Charadasa ja sitä sitten hyödynnetään siihen, että miten tämä kyseinen kartta, milloin mikäkin on aktiivista ja meneillään ja toiminnallisesti käynnissä. Sitten on myöskin Tribagi, ja en ole ainakaan kuullut, että Suomessa kukaan muu tällä hetkellä käyttäisi Tribagi-laskentatapaa, eli kun tämä yleinen Vimsottare-dasasykli on 120 vuotta, niin, ja siinä on nämä 9 planeettaa, joskus jonkun planeetan sykli on niin kuin 20 vuotta, niin se on hyvin yleistävä, jos joku astrologi sanoo, että tänä aikana se toimii 8-huoneessa, koska se pystytään jakamaan pienempiin sykleihin. Tribagilla se jaetaan sitten erilaisiin sykleihin, joka jaetaan 3, niin se pystytään jakamaan 20 vuotta 3, vaikka esimerkiksi 3 eri osaan, ja vielä sitten pienempiin osiin siitä tarvittaessa, jotka sitten tulee mukaan myöskin nämä tähtikuviot ja niiden merkitykset. Ja siellä on myöskin numeraalinen tähtikuvioista eli naksatroista laskettu teema sille, miten se planeetta sinä aikana toimii. Ja siinä voi olla teemana vaikka ystävät, matkustelu ja käsillä tekeminen ja yrittäminen. Ja aliteemana voi olla parisuhde ja sitten sen vielä aliteemana voi olla vaikka sitten viholliset, velka ja sairaudet. Eli tämmöinen systeemi siihen lisänä. Eli nähdään syklejä syklien sisällä, nähdään sykli, nähdään toinen sykli, 3. sykli ja pystytään niistä tarkasti tekemään niin kuin tämmöinen kolmiomittaus. Eli ei ainoastaan yhdellä kartalla, pystytään se kartta jakamaan 3 osamaa kolmiomittaamaan. Sitten otetaan vielä toinen tekniikka ja siinä käytetään erilaisia mittauskeinoja ja sitten voidaan ottaa siihen vielä 3. asia ja niiden kaikkien yhdessä niin voidaan tehdä synergia-analyysi
hyvin tarkasti siitä, että mitkä asiat toistuu kaikilla kartoilla ja mitkä sitten vähän niin kuin suodattuu sieltä pois. Eli pystytään päättelemään yhdessä asiakkaan kanssa. No niin, mennään eteenpäin. Eli katsotaan, tuleeko tuossa muuta arvokasta tietoa. No, tietenkin automaattisesti saat mukaan myöskin sitten Saturnuksen vaikutukset elämän eri vaiheissa. Että siellä on sadesati 7,5 vuotta, niin täällä on ajankohdat, vahvuudet ja transittien vahvuudet. Ja myöskin sitten mantrat ja lääkkeet, jotka voi tuosta sitten kopsata ja heittää vaikka Google Translatoriin ja sen foneettisesti antaa sulle mantrat, mitä tulee tehdä. Ihan pieni hetki. Katsotaan tuolta. Noin. Mihinkään meillä hävisi nyt. Tossa on toi. Anteeksi häiriö, koittakaa jaksaa. Pieniä teknisiä ongelmia. Noin. Sitten on tietenkin Krishnamurti. Kehitti omaa tekniikkaa tässä. Tää on aivan huikea, jossa käydään läpi noin kaikki 108 merkkiä. Ja sen alla on vielä 4 hienojakoisempaa toimintamekanismia. Ja hän teki sen ainoastaan vain siksi, koska kun syntyy kaksosia, niin pystytään erittelemään heidän elämältään, että millä tavalla he eroaa sitten toisistaan. Jos ne on syntynyt niin kuin joku minuutin tai 2 välissä toisistaan, niin pystytään saamaan erilaiset tulokset sitten vielä. Tällä pystytään myöskin sitten tarkentamaan ja saamaan mielenkiintoisia tuloksia aikaiseksi. On myös käyttänyt tätä. Ja täällä näkyy sitten niiden laskentatavat ja vahvuudet ja niin edelleen. Tässä näkyy Varsapala, myöskin tuttu länsimaalaisesta astrologiasta ja Persian kautta myöskin Intian rantautuneille auringon paluukartat, syntymäpäiväkartat, jotka tulee sitten tässä mukana. Niin tässä on kaikki syntymäpäiväkartat, onko ne 60, 72 ikävuoteen asti. Sitten löytyy nämä perustekstit, jossa on nämä kuvaukset, miten sastrat kuvaa, vanhat tietosanaksi Veda-kirjat, tietokirjat, onnennumerot, päivät ja kuukaudet ja kaikki sopivat hyvät merkit. Ja sitten tulee täältä myöskin modernia tulkintaa, sitten nämä kaikki planeettojen tämmöiset hyvin karkeat tulkinnat ja sitten myöskin nämä sastrat on, joita pystyy sitten kääntämään. Onneksi meillä on käytössä kaikki nämä tietokoneet ja tulkinnat voi sitten kääntää. Myöskin mantroja, joita suositellaan. Ja sitten jos on tämmöinen parisuhdetta haittaava Mangala Dosa, Marsin asento, niin siihen on myöskin mantrat ja tavat, joilla ne pystytään kumoamaan, että onko tätä Mangala Dosaa vai ei, se on hyvin yleinen. Että parisuhteet ei toimi, jos on Mangala Dosa, mutta jos 2 henkilöä, joilla on Mangala Dosa, niin ne neutraloi toisensa, että yrittää etsiä itselleen semmoisen kumppanin sitten. Ja sitten mitenkä sadesati on ja toimii. Sitten on myös muitakin ajanjaksoja, joilla Saturnus vaikuttaa. Elämän kivet ja kaikki sormet ja minkälaiset jalokivet mihinkä sormeen ja milloin ne laitetaan ja mantrat. Mutta nyt me tullaan siihen pääasiaan, minkä mä sanoin. Niin kun nämä kaikki merkit on nyt, meillä on nousevat aurinkokuu, vaihtolagnat, meillä on tähtikuviot, niiden toimintamekanismit, kaikki eri kartat, niin sitten me vasta tullaan tähän itse ytimeen, joka on planetaariset kombinaatiot, eli joogat. Ja nyt sitten Jaiminin järjestelmästä päästiin tähän ja näitä planetaarisia kombinaatioita on yhteensä 1100. 1100 kappaletta. Ja ne kertoo esimerkiksi susta sitten, että koska sä oot suosittu, ootko sä rikas, mikä sun henkinen harjoitus, siis 1100 asiaa kertoo susta. Miljonäärijoogat. Ja sitten tässä tullaan nyt siihen, että kun tätä tietoa on päräyttävä määrä, niin kun meillä on niitä syklejä ja muita vielä, niin nämä kaikki asiat ei ole tietenkään yhtä aikaa päällä. Ja se tärkein asia just on se, että kun me keskustelen asiakkaan kanssa ja kuulen, mitä hän on tehnyt ja hän on opiskellut ja onko hän opiskellut sitten niitä asioita, joita olisi kannattanut ja katsotaan minkä ikäisen, että nyt katsotaan aikuisian karttaa, vanhuusian karttaa, niin me samalla aikaa katsotaan niistä sykleistä, mitkä näistä on aktiivisia.
näistä 1100 joukkokombinoista. Näissä katsotaan, että mitkä on aktiivisia tällä hetkellä. Eli kun ne jaetaan syklisesti vielä pieniin osiin. Ja mä pystyn auringonvalukartasta sitten tekemään semmoisen 12 kuukauden tarkan suunnitelman. Eli ensin katsotaan sun koko 20 vuotta. Tai 8 vuotta, riippuen planeetasta. Siitä saadaan jo paljon tietoa. Siitä, että minkälainen sää on tämän 20 vuoden ajan. Sen jälkeen mä voin pilkkoa sen osiin. 3 osaa. Ja sitten mä kerron, että tämän ison säätilan sisällä, tässä osassa sun kartta menee tämmöiseen asentoon. Ja se planeetta, joka sulla on tällä hetkellä syklissä, niin se on tuolla. Tosta sä saat parhaat tulokset, tosta sä saat toinen kaikista kovimmat riskit. Mutta tämän koko aikana edelleenkin sä elät semmoista sykliä, jossa 3. teema, 7 ja 6 aliteemat, mutta tämä koko planetaarinen sykli on esimerkiksi vaikka Saturnuksella, niin se on tämmöinen hyvin hidas ja sä teet paljon töitä, noin yleensä. Mutta jos se onkin jossakin eksaltaatio, depilaatio paikassa, niin se toimiikin eri tavalla. Ja mitäs jos se onkin vaihtojoukossa ja se toimiikin yhtäkkiä kuin Jupiter? Niin mitäs sitten? Niin sitten vielä niin tulee nämä pitää tietää. Sitten pitää nähdä sieltä näistä 1100, mitkä on niin aikaisia. Et rikastuksa tällöin. Se voi olla, että sä rikastut, jos vaikka sulla menisi töissä huonosti. Mutta sun täytyy tietää, että missä se rikkaus sijaitsee. Eli kartta kertoo aina sen, ne parhaat kohdat ja sitten sen niin riskikohdat ja vaikeudet. Joskus on parempi, kun suomalaiset, että ei vaikka harmaan kiven läpi me mennään. Joskus on hyvä vaan luovuttaa. Jos työelämä on ihan helvettiä ja sä et vaan jostain syystä pärjää, että se on sun kartalla. Niin silloin voi olla, että mutta hei, tämä kartta näyttää, että opiskelu on ihan huipussaan. Että sä voit mennä vaikka yliopistoon ja kirjoittaa väikkärin silloin. Tai sä voit kirjoittaa kirjan. Tai sä voit mennä jonnekin ulkomaille. Tai yhtäkkiä katso itselle kumppania, että käy tansseissa enemmän. Sä löydät mahtavia ihmisiä, suhteita, matkustelu on rikasta tai jonkun henkisen harjoituksen. Mutta nyt on aika mennä vaikka temppeliin ja tehdä henkistä harjoitusta. Siis mahdollisuudet näiden merkkien, jookien, karttojen, kaiken määrällä on siis, paljonko nämä nyt sitten on. Jos on joku matemaatikko, niin pystyy näillä kertomaan ja löytämään niin kaikkien kombinaatioiden mahdollisesti. Että sieltä aina löytyy se huippu jostain kohti. Ja se on oikeastaan se mun tehtävä sitten tässä. Mutta jos sä tuut mulle kysymään, että kerro kaikki, niin nyt te ymmärrätte, miksi mä aina haluan niin tarkasti ihmisiltä sen kysyä, että mikä sun ongelma on, mitä sun elämässä tapahtuu, mitä sä oot opiskellut, mikä sun ura on, onko sun lapsia, niin edelleen. Että eihän kukaan mene järkevä ihminen asianajajalle tai lakimiehellekään käymään sillä periaatteella, että se on silleen, että hei, mäpäs teen sille, että mä en kerro sulle mitään, mikä mun keissi on. Ja sit sun täytyy, jos sä osaat tosi hyvin tämän jutun, niin sä arvaat sitten. Totta kai sä menet lakimiehelle ja kerrot sun keissiä tilanteen. Te puitte ja käytte sitä läpi. Laaditte yhteistyössä sitä strategiaa ja kaikkea sitä aineistoa. Ei tässä ole kysymys sen kummallisemmastakaan asiasta, kun tullaan astrologin luokse. Ei astrologin tehtävää, ei se mittaa sitä. Se on asiakkaan omaa hölmöyttä ja harhakuvitelmia. Mä sanoin, että voi tulla erittäin huono kartta ja ei kannata tulla testaamaan. Ylipäätään astrologia, vedisessä astrologiassa, muistaakseni kutsutaan diksoiksi. Eli diksoilla ei saa edes tehdä karttoja. Tämä ei ole mitään hassuttelua. Jos sä tuut hassuttelumielellä tekemään karttaa, niin planeetat ja kaikki ne, mitä ne voimat siihen liittyy, niin ne on jokseenkin suurempia. Ne on ollut ehkä vähän pidempään täällä kuin me, ja varmaan onkin. Jos sä tuut hassuttelumielellä, niin sä saat siihen myöskin semmoisen hassuttelukartan. Sulle tulee hassuttelukartta. Jos sä tuut testimielenä, niin sä saat semmoisen kartan, että se on myöskin sen mukana. Mutta jos sulla on oikeasti hätä ja sä tarvitset, että hei, mä tarvin apua, niin useimmiten mun kokemuksen mukaan ne planeetat kyllä antaa sen avun.
sitten niille, että mitä paremmin sulla on konkreettinen ongelma, että hei, mulla on ongelma, mä tarvin apua tähän asiaan, voitko katsoa sieltä kartasta. Niin silloin tulee myöskin hyviä vastauksia. Comprendo. Jep. Sitten oli noin dasat ja transiitit. Ja nyt täytyy hetken erotella ihmisille sitä, kun he ajattelee syklejä. Ja on täällä tämmöinen välissä myöskin sitten tämmöinen moderni tulkinta. Näitä voi sitten lueskella silleen kevytmielisesti, että jos te ajattelet näitä tulkintoja erilaisia, kun mä oon tehnyt kuitenkin niin länsilaista astrologiaa, jonkun verran perehtynyt vedistä astrologiaa ja kiinalaista astrologiaa. Eli länsimainen astrologia on semmoinen psykologinen avain, että sä oot niinku tämmönen ja sä oot niinku tämmönen. Vedinen astrologia on hyvin tarkasti niinku ajoitus. Mitä tämä aika kertoo sitä, mitä on hyviä tehdä, ajoituksia. Kiinalainen on sitten strategia. Kun sä saat ajoituksen kohdille, niin sitten se on niinku semmoista, että näin ja täältä mennään ja tuo ja nämä. Semmoista hyvin, sielläkin on erilaisia työkaluja ja välineitä tosi paljon, mutta se on enemmän sitten semmoista strategista. Mulle on ollut aina tärkeintä kuitenkin, kun puhutaan astrologiasta. Astrologia on alun perin sitä, että kun viisaat miehet on tarkkailu taivaan kantta, niin ne on silmämääräisesti tarkkailu planeettojen liikkeitä tähtikuvioissa, eli todellisia astronomisia sijainteja, siitä kaikki on lähtenyt. Ja mulla on tärkeää, että planeetat, teenpä mä tulkintaa silmillä taivaalta, mikä on paras energeettinen keino. Se kertoo totuuden. Ja siihen on kaukoputkia ja kaikkia apuvälineitä, mitä nykyaikana löytyy. Jos ei tiedä tähtikuvioita, niin mobiiliin saa ladattua silleen, että se näkyy läpi siitä ja pystyy suuntamääräisesti, kun liikuttaa, niin se näyttää taivaalla tähtikuviot siitä kännykästä ja planeettojen sijainnit. Ne pystyy tarkistamaan. Tämä ei ole koulukunta. Tämä ei ole koulukuntakysymys. Planeettojen sijainti taivaalla ei ole koulukuntakysymys, vaan se on fakta. Meillä täytyy olla joku kiintopiste ja realiteetti, jota vasten me peilataan tulkinta, fakta, tulkinta. Pitääkö tulkinta ja niin kuin, heijastuuko se niin kuin faktoihin ja todellisiin sijainteihin? Sieltä tarkentaa. Entä niin kuin faktat, niin kuin, miten ne siinä välissä toimii? Se on astrologia. Ei se, että mennään vaan pelkkään tulkintaan ja sanotaan, että tuo ei ole astrologiaa, se on astronomiaa. No joo, se siitä. Niin, mitäs me katsottiin? Dasat ja transiitit. Niin, tässä tulee nyt sitten transiitit. Eli tämä on vain 20% tulkinnasta. Hyvin hieno säätö, kun planeetit transitoi. Ja tämä tulee sille tulkinnan mukana noin vuoden verran. Eli mä aloitan sieltä vuoden alusta. Eli siinä tulee noin ehkä 2 vuotta, mutta se tarkoitus on niin kuin vuosi. Mä ajattelin, että siellä ei jää vajaaksi joku Saturnuksen siirtyminen ja sen tulkinta. Että sillä pyrin tuomaan. Tämä on vain 20% hieno säätö. Ja siihen pitää käyttää niitä, kun mä näytin ne planeettojen voimalaskurit eri huoneissa ja pisteytykset, niin teidän täytyy osata tietää, että paljonko se antaa pisteitä. Sitten tulee nämä dasat. Vimsottaren dasa on suurimmaksi osaksi, se on niin kuin, se on, sanotaanko se sitten, että se on sitten se 80% siitä koko laajuudesta. Mä en tiedä, että miksi tähän ei ole tullut niitä. Jostain syystä se on, kun täällä näkyy Merkurius dasa, niin se antaa siitä hyvin tämmöisen laajan niin kuin, näkemyksen. Tästä ei näy mitään vahvuuksia, tästä ei näy mitään 1100 joogakombinaatiota, tässä ei näy sen syklin sisällä tapahtuvia tripakisyklejä. Kaikki nämä vaatii sen astrologin tulkinnan. Näitä on tietenkin kiva lukea ja täällä on sitten hyvin tälle ympäripyöreästi. Näissä on aivan huippuhommaa opiskelulle ja siitä, se on niin kuin Merkurius opiskeluplaneetta, mutta sitten, että missä kohti se on siinä syklissä meneillään, missä se transitoi, missä huoneessa, missä tripakissa, mikä joogakombinaatio ja sitten pitää katsoa sieltä vielä tarkasti. Sitten niitä opiskelukartoista, että mitä opiskellaan Merkurius-syklin aikana, koska ne ei ole merkuriaalisia asioita välttämättä. Se voi olla teknistä, se voi olla humaania, se voi olla jotakin energiahoitoja ja niin edelleen. Niin kaikki näkyy sieltä. Eli ne on kaivettavaa tietoa. Mutta tämä on se kartta, mikä sieltä nyt sitten tulee.
aina kaikille mukana. Ja tuossa alussa olisi voinut jo sanoa, että näitä tulkintoja on tällä hetkellä 3 kappaletta, eli tämmöinen nopea, lyhyt tulkinta, semmoinen perustulkinta löytyy myöskin ja sitten tämmöinen hyvin kattava premium-tulkinta. Ja tällainen raportti, niin se voidaan tuottaa ohjelmalla nopeasti, niin kuin näette tämän, niin, mutta se ei oikeastaan se tulkinta, se antaa sen data, joka pitää osata. Ja ohjelma ei tiedä elämäntilannetta siellä sun kysymystä. Eli se on vaan, eikä se erota siitä, että mikä on olennaista ja mikä on epäoleellista, ja vaan taustatietoa. Se on niin kuin se mun tehtävä. Katsoa, että mikä siinä toistuu, mitkä teevat, mikä on vahvaa, mikä on ajankohtaista, mikä juuri nyt on sun kysymyksessä, mitä sä haluat sieltä tietää. Että se voi olla pelkästään sekin, että sun justiinsa niin kuin kartta kääntyy ja sykli muuttuu, niin sun elämä on niin semmoisissa rajapinnoissa, niin ihmiset on usein, että mikä nyt on. Niin kuin, ja sitten vaan kertoo, että toi oli eilen, teit tolleen ja se toimii, ja huomenna tämä on niin kuin se resepti, millä asiat toimii. Että se vanha juttu, että sun pitää päästä siitä irti ja mennä eteenpäin. Että siksi sä et niin kuin maksa niin kuin tästä PDF:stä tai datasta. Että sä maksat oikeasti siitä, että niin kuin mä tein sen työn, mä käyn sen laajan aineiston läpi ja yhdistelen ja tulkitsen koko sisällön ja kartat ja kombinaatiot ja syklit niin sun kysymyksen kannalta. Ja siksi se pitääkin rajata. Ellei sitten sulla ole rajattomat määrät rahaa, mikä tietysti mullekin kerpaa. Tehdään yhdessä töitä vuodi 20 000 euroa, niin se on hyvä korvaus mielestäni koko vuoden työstä. Et laajempi tulkinta, niin se viekin useita päiviä. Että parhaimmiltakin astrologeilta niin ihan Intiassa, niin mäkin sain ensiksi odotella viikon. Ja mä olin tosi yllättynyt, että hei hetkinen, että eikö mä tuu viikon päästä käymään. Et nyt te tiedätte miksi. Että joku voi tehdä tunnissa kävely sisään periaatteessa, mutta se on hyvin pinnallinen pintaraapasu vaan siitä. Se vaatii keskittymistä, työtä ja se on synteesi, se vaatii synteesiin, eikä vaan niin kuin pelkästään automaattista tekstiä. Eli siinä oli just mitä mä sanoin, että jos on yksi selkeä rajattu kysymys, pika-analyysi, 97 €. Ja mä oon hinnoitellut se ihan siihen työhön käytettyjen tuntien mukaan. Ja mä voin kertoa jo ihmisille tässä vaiheessa, että kukaan vedinen astrologi ei pelkästään sillä rikastu. Se on kirjoitettu sastroihin. Mä pystyn tekemään 4 karttaa kuukaudessa. Jos mä teen 6, niin mun pitää jo levätä sen jälkeen. Eli siinä tulee jo raja vastaan. 4 karttaa kuukaudessa. Miettikää sitä. Sitten jos on isompi kysymys ja tärkeämpi on niin oikeasti joku vakava aihe, naimisiin meno, talon ostaminen, muuttaminen toiselle paikkakunnalle, maahan, opiskelu, niin edelleen, niin niitäkin voidaan katsoa. Ja tuollainen strateginen syvä analyysi, niin se on 197 €. Ja se on semmoinen oikeastaan paras päättötuote. Tuolla, kun mä käyn näitä läpi, niin mä tiedän, että monet saa vaan semmoinen 5 minuutin audiopätkän niin kuin siinä, että tee tälleen hyvin nopeasti. Niin tähtikarttatulkinta, yleensä nakshatra, tähtikuviotulkintakin saattaa maksaa 200. Pelkkä automerkin tietäminen, niin sekin voi olla jotain 150. Ja mitä mä oon nähnyt noita applikaatioita tuolla, joita on tarjolla ilmaisia, niin kun siellä on, että oletko sinä. Mä ostin tuossa ihan pari päivää sitten semmoisen, että oletko sinä liikemies, oletko sinä bisnesmies. Mä kyllä tiesin, että millä tavalla, miten se lasketaan tarkasti ja mistä se näkyy. Niin, että mitkä kombinaatiot siellä pitää olla huoneet aktiivisina. Mutta mä ostin sen, niin se ei kertonut niistä huoneista yhtään mitään. Ja mä olin ihan silleen, että tää. Se on vähän sitä, että miten vakava ongelma on, haluaako vaan hauskuutusta, tahtooko siihen saada oikeat kysymyksiä vastauksia. Mutta sitten jos on pätäkkää, jos sulla on aikaa, jos sulla on halua, innostus, tahtoa ja ongelmia laajempi mittainen, niin jos siellä on useita toisiinsa liittyviä kysymyksiä,
tai jotain 2 vaihtoehtoa, joita vertailet, niin kyllä mä sitten sanoisin, että sitten premium-strategiaa. Eli kun tuossa mulla oli yksi asiakas, joka halusi tietää, että kannattaisiko hänen laittaa nyt niin kuin business liikkeelle. Mä hyvin nopeasti kerron tässä näin sen, että miten se käytiin läpi. Mä katsoin hänen syntymäkarttansa, jossa näytti, että hän duunarina tekee aivan mielettömästi fyrkkaa. Mutta se ongelma oli, mä ymmärsin heti, että se ongelma oli siinä, että vaikka hän tekee duunissa hyvin fyrkkaa, mutta hänen luonteenlaatunsa on semmoinen, että hän haluaa johtaa. Eli tämä lähti hyvin siitä liikkeelle. Mutta siellä oli yksi poikkeus, joka ei tähän bisneskuvioon soveltunut. Mutta se soveltui hänelle, mä sanoin, että tämä on poikkeus, joka on aktiivinen tämän syklin aikana. Sitten ensinnäkin me katsottiin syntymäkartta, jossa hänestä oli duunari, mutta hänen luonteenlaantunsa halusi johtaa. Nyt me katsottiin sitten sykli ja kombinaatio, joka osoitti tiettyyn kohtaan, josta syntyi tämmöinen vaihtojouka semmoiseen bisneskohtaan, joka oli sillä hetkellä niin kuin aktiivinen. Ja mä sanoin, että tällä hetkellä sulla on aktiivinen toi kohta, mutta sä pystyt tekemään tällä rajatulla alueella, kyseisen huoneen alueella, sitä bisnestä. Sitten mä joudun vielä katsoa, että sulla on tällä hetkellä Saturnuksen paluusykli meneillään. Sulla on hirveä paine mennä tekemään myöskin asioita, joita ei välttämättä kannata mennä tekemään, jossa normaalisti Saturnus sadesäätysyklin aikana suositellaan, että älä ota riskiä, koska siinä on karmisia seurauksia. Ja sitten tuli vielä semmoinen sahamsat, jota mä en ole näyttänyt tässä näin, tiettyjä pisteitä tietyissä kohdissa. Ja hänellä oli 12 vuoden aikana Jupiter kulkemassa just hänen suosio- ja business-pisteensä kohdalla. Ja sen takia se piste oli aktiivinen ja Jupiter aktivoi sen. Ja sen takia se oli hänen business-pisteen kohdalla. Niin sen takia hänellä oli se olo, että mä haluan pistää bisneksen. Vaikka jos sitä ei oltaisi nähty, se on niin kuin yksi pikku piste. 360 asteessa on 2 asteen ikkuna, jolloin se on kerran 12 vuodessa siinä kohdassa. Ja mä kerroin hänelle, että nyt sattuu olemaan semmoinen tilanne, että se on niin kuin Jupiter on ylittänyt sen pisteen. Eli tietyllä tavalla sä menetit sun ikkunas nyt, että sä et voinut toimia just sillä parhaalla hetkellä. Mutta siinä tänä vuotena Jupiter sitten pakitti sen pisteen taakse, taas ylitti sen. Ja sitten mä laskin sen kohdan, kun se oli just siinä kohti. Ja sen jälkeen laskettiin tarkalleen kaikki harmoniset asetelmat ja muut. Ja kuitenkaan mä en kertonut hänelle sitä, että alatko yrittämään vai etkö sä ala yrittämään. Kerroin vaan siinä kohti, kun se oli just pakittamassa, se Jupiter sanoi, että älä nyt ainakaan aloita, koska nyt ei näytä kaikkia asioita, mitä saattaa tapahtua. Ja sulla on ylioptimistinen fiilis sen suhteen. Mä sanoin, että odota siihen asti, kun Jupiter lähtee menemään eteenpäin. Ja siinä päivänä suunnilleen, kun Jupiter lähti menemään eteenpäin, pam, Hormusin salmen uutisointi tuli. Ja se vaikutti koko maailman talouteen. Silloin nähtiin, mikä on niin kuin todellinen tilanne. Että jos olisi tehnyt ratkaisun silloin, kun Jupiter pakittaa, niin olisi lyönyt rahat sinne kiinni ja sitten olisi jytyin, kun Jupiter lähtee eteenpäin. Niin kuitenkin se antoi hänelle sen ikkuna, että harkitse hieman, odota kunnes siihen asti Jupiter lähtee eteenpäin. Sitten hän varmaan kuuli ja näki sitten uutisista, että no niin, Hormusin salmi vaikuttaa maailmantalouteen. Niin nämä on semmoisia tapoja ja keinoja, joilla se päätös kuitenkin jää sille ihmiselle. Mä pystyn antamaan vihjeitä siitä, vaikka mä en tiedäkään aina kaikkea, mitä tapahtuu. Mutta sen, että odota hetki aikaa, niin saa paremman perspektiivin kuin sitten. Ja sitten hän teki omat päätöksensä niillä laskelmilla ja ajankohdilla, mitkä mä olin sille spesifisti luonut ja laittanut sinne karttaan tietyillä kellonajoilla ja iskemillä, jotta mä pystyin laskemaan sinne mahdollisimman harmoniset kombinaatiot, joissa tietyllä tavalla planeetat toimii ja poistaa negatiivisia tekijöitä. Hyvä. Eli nyt tässä on käyty tämmöinen aika iso pläjäys ja mä laitan sen tuonne verkkoon. Ottakaa ihmeessä yhteyttä. Eri kanavilta löytyy Facebookista, löytyy Instagramista ja löytyy
tuosta näitä mun myöskin sähköpostiosoitteen löytyy alusta ja puhelinnumeronkin, jos tekee mieli soittaa, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä, jos tarvitsette apua. Ja tosiaan niin astrologian ei ole tarkoitus mitään päätöksiä sun puolesta. Sen tarkoitus on auttamaan, näyttämään ja näkemään sun tilanne selkeämmin. Että jos tosiaan haluat oman henkilökohtaisen tulkinnan, lähetä mulle viestiä ja ota yhteyttä. Ja kerro omasta elämäntilanteesta ja myös kysymystä sitten voit pohtia myöhemmin tai siihen elämäntilanteeseen ja asiaan, mikä sulla on nyt niin kuin tärkeä. Kiitos kun katsoit ja muistakaa laittaa peukkua ja jakaa videota ja näistä karttatulkinnoista 3 erilaisista niin teen myöhemmin sitten esimerkkitulkinnat, että saatte paremmin kuvan siitä, että millaista vastinetta tulette saamaan rahoillenne. Kiitos kun katsoit. Moi moi!